Let's go! Mä otan ton vittu pisteen, kun selitä tämmöstä oikein. Tulepa tänne! Paljon? 4 kolikkoa. Niin, 4 kolikkoa. No eiköhän mennä sit päin. Vitu kola, bro. Kato mihin me Ei tää paikka. Mitä? Ui vittu! Tuolla moottori. Oi vittu. Mut ei katso hyppää alas. Tai sit tosta. Ja muuten, mä veikkaan, että ne pääsee sieltä ylökautta. Mennään ylökautta ja tomiskiin. Mut eiks tästä muka pääse? Pääsee, bro, mut se tiputaan alas. Mitä vittu? Mä vien moottorin tohon. Anna hyppy tälleen. Ei, bismillah. No näytä sun parkour. Nois. Noniin, se oli siinä. Eikö tää mitä Scotti vaan risaa katsoi yleisessä legit, bro? Jou, Scotti! Lopuksi striimi tän jälkeen tota. Loppuuko striimi tän jälkeen? Yeah. Joo, kohta loppuu striimi pikkuhiljaa, joo. Onko susta legit tullut noin niinku old and wise, että sä menet aikaisin nukkuu? No mä yritän ainakin. Mulla ei ikävä aikaa, kun live kesti 5. Bro, mut muista, että mun pitää vielä mennä himaa tälle, mun pitää tehdä pari juttua. Mulla on vielä pari juttua, mitä mun pitäis tehdä tänään tälleen, tiedät veli. Kyllä, tiedät veli. Tässä on vielä. Kyllä mä siis tuun ole hereillä vielä seuraavalla. Jääp. Lähetään, bro. Vitu! Tuli paskin yritys. Joo! Niin tiedät sä, bro, silleen toi on vaan, tiiätsä, koska se näyttää pahalta, bro, mulla tuli niinku paha mieli, koska mä näen sun viesti vielä paremmin. Haala. Eiks toi toimi, kun mä dragään sut? Mä pystyy yhtäkkiä, mut mä yritän soittaa sulle, että YV kautta. Mä tuun tähän nyt, joo, joo. Ai noniin, jes. Noniin. En vitus. Joo, kuinka chatti. Venä sekaan, oota sekaan, bro. Saanut Aleksi liikkaisi mun numero. Mitä sä teet? Kyllä mä nielen, mut silleen... Pause. Toi oli vittu pause. Toi oli... That's crazy, bro. Damn, bro. Bro, mä kuuntelin sun livessä, sanoit hyvä somali, bro. Toi oli vähän, tietsä. Wow. Tuo on hyvä somali. Hyvä sompo, on hyvä. Mitä? Mutta eikö tää oo hyvä somali? Bro, eikö toi... Mitä? Ei mä sano, että on... Ei. Tiedätkö, sä oot vähän hyvä... crazy, aina Ei, oot sä somali? Siis mä oon. Okei, oot sä hyvä? On hyvä, mutta... Se on hyvä somali, alas. Entäs jos se ei ois hyvä, niin mitä sanoisit? Sitten mä sanoisin paha somali. Jou, klipatkaa toi, klipatkaa. Mitä mun paidas lukee? Joo, tuu tänne päin, mennään. Sä oot VIP Employee Intern, okei? Puolella. Employee, VIP employee. Joo, sun lukee VIP Employee Part-Timer. Vittu kesähessu. Intern. Sä oot VIP Employee Part-Timer. Vittu kesähessu. Kesähessu, bro. Sinukin on kesähessu. Mitä sä naurat? Säkin oot kesähessu. Part-Timer, bro. Miks sulla on employee? Joku naikko varmaan ainakin turvallinen. Shout to Techflix TV. Vittu, mitäköhän tääkin äijä duunaa nykyään? Vittu. Joku naikko varmaan ainakin turvallinen. Shout to TV tää junnu, bro. Tää on vittu legenda. Techflix Shout out to Techflix, my brother. Kato TikTok, AG. Ei vitus. Onks tää? Se on toi, bro. Mitä vittu? Obviously toi tekee musaa. Miksi mä oon legit shokin, mut jotenkin vittu, tiedätkö? Vittu shoutout AJ Keys chat. Tää on vittu legenda haastis. Tää on yks mun lempihaastiksi, bro. Huhhuh. Tiedät, sä oot kiinnostunut. Täällä varo. Näytätkö toi oikealla? Joo. Toi on blanks. Tai näyttää, eikö toi ole blanks? Toi näyttää blanks. Onko blanks? Ei se tiedä blanks. Hudari. Hudari? Joo. Mä teen hudari. Niin, jos on, niin. Niin onks tää hudari? Joo. Onks tää hudari? Lää, bro. Miksi meillä tapahtuu aina tälleen? Mä näen jonkun vanhan videon.
Sit joku haastateltavista on yhtäkkiä joku räppäri. Lää! Veli, tää on mylsiläinen vielä. Onks toi sama äijä? Joo. Ei Joo, tiedät sä veli. Onks tää sama äijä? Tiedät. Oikeesti? Shout out Banks. Mitä te ootte puhunut? Eiku Blanks. Pistää playkaan päälle. Mä kelasin, että sä sääsit toi Discordia tälle. Wallahan näytä Samu. Näytä, mikä vittu on Samu, bro? Jumalan numero nimeä. Mitä vittu sä selität? Mikä oli? Et sä lopettanut vähän aikaa sitten. Tai aikoo sitten, mutta niinku... Ai niinku striimaamisen. Ja Joskus vajaa vuosi sitten hetkeksi joo. miksi sä lopetit? Mä jouduin mennä oikeisiin töihin hetkessä. Mun subikantti tippui niin paljon. Ja ei. Miksi sä nauraat? Mitä vittu? Mitä menee eteenpäin? Mitä vittu? Bro, venä. Antakaa mun crash outtaa real quick chat. Mikä vittu menee eteenpäin? Kuuntele, bro. Se, että me katsotaan Daddy Hendrix video on sama juttu, kun me tehdään tätä nyt. Ne on yhtä lailla, että me ollaan. Tiedätkö, sä voit sanoa Daddy Hendrix videosta myös mene eteenpäin. Tiedätkö, sit ihan sama mitä me tehdään, sä voit sanoa siitä, mene eteenpäin. Tää on vaan yksi juttu, mitä me nyt tehdään. Samalla tavalla, kun me tehtäis mitä tahansa muuta. Tuo on sama juttu, jos mä nyt katsoisin Daddy Hendrix videoa ja joku sanoo, mene vittu eteenpäin. Mihin? Mihin sä haluat, että mä menen eteenpäin? Mihin mä menen eteenpäin? Mitä vittu mä teen? Mitä vittu sä haluat mä teen? Häh? Kato Discord. Mitä mä teen? Mitä vittu sä haluat mä teen? Sorry bro. Mitä? Kato toi Discord. Onks toi minä? Joo äsken. Mulla on vieraita. Me ollaan vieraita. Ei siis niinku IRL. Joo. Niin mitä? Niin mitä IRL? Vieraita. Jotain muut kuin suge. Vittu mä hiffaan. Niin haluatko tulla toimistolle? Vittu on. Täällä on mitä vaan, mulla on kivaa. Pari mitä paussaa, bro. Tää on yksi mun lempikohti tässä videossa siis. Tää kohta, tää on jotenkin liileä kohta. Tää sopii tehdä niin hyvin. Ja sä oot vittu söpö tässä. Takia mä teen mitä vaan, koska täällä on mitä vaan, mulla on kivaa. Ne tekee vielä jättää sun poskesta, bro. Five star team chemistry niinku Fivassa. Eiks niin? X. Ei ku 99. Älä X. Koukto, highest weight. En mä tiedä, en mä paljon Fivaa. Mitä sä ymmärrät, bro? Onks mun kuulostaa? Bro, mitä sä ymmärrät mitä sä sanoo, bro? Mä legit tarvit tekstitykset, mut legit mulla on jotain kuulo ymmärtämisessä. Mä vanno, toi ei oo Abdi varmaan. Legit mulla on kuulo ymmärtämisessä. Sä oot vittu neukki. Äänstäni. Kai sä saat pelaa munkaan, bro. Onks tää fine? Ei. On. Mut tiedät sä, silleen kuitenkin bro, silleen, sä oot tiedät, pikku broidi, tiedät. Silleen no aina disrespectful way, vaan silleen, tiedät, sä oot mun pikku broidi, tiedät. Kuitenkin, tiedät, mä oon 25 bro. Tiedät. Ai, tosi paljon.
Kyllä toi muna houkuttelee nyt.